Luen teille Raamatusta pienen pätkän psalmien kirjasta 62, jakeen 9. Turvatkaa häneen joka aika te kansa, vuodattakaa hänen eteensä sydämenne. Jumala on meidän turvamme. Minulla on vahva tarve laittaa asioita järjestykseen ympärilläni. Haluaisin hallita asioiden kulkua, pitää kiinni ohjaksista ikään kuin niistä kiinni pitäminen toisi elämääni turvaa. Irti päästäminen pelottaa. Mitä jos kaikki kaatuu? Olen useasti käynyt meren rannalla myrskyn aikaan, katsellut lumoutuneena sen maininkeja ja vahtopäitä, jotka vyöryvät rantakiviä päin. Monesti menen liian lähelle ja pärskeet kastelevat ja joudun ottamaan askeleita kauemmaksi. Hämmästyn aina, miten valtava myrskyn voima on. En voi mitenkään hallita meren aaltoja. En voi pysäyttää tuulta, joka piiskaa sateen kasvoilleni. Tämän olen monesti kokenut omassa elämässäni. Varmasti myös sinäkin. Elämässä tapahtuu asioita, joita vastaan kamppailen. Ympärillä on monia asioita, joita emme voi kontrolloida ja laittaa mieleiseen järjestykseen. Elämämme myrskyt heiluttavat ja horjuttavat meitä. Joskus niiden voimasta kaadumme hetkeksi maahan lyötyinä. Sade piiskaa kasvoille niin lujaa, että et enää erota sadetta kyyneleiltäsi. Niin monesti murehdimme, vaivumme epätoivoon, niinä hetkinä kun ymmärrämme, että omat voimamme eivät riitä ja käännämme katseemme Jeesukseen, tiedämme, että tästäkin selviämme. Jeesus on omiensa kanssa aina, hän ei viereltämme poistu, kun elämä koettelee ja myrskyt jylläävät. Hän ei ehkä poista myrskyä elämästämme, mutta on myrskyssä kanssamme, antaen meille sen tarvittavan voiman kestää. Kaikella on aikansa ja paikkansa, mikään myrsky ei kestä ikuisesti, mutta jokainen niistä tekee meistä vahvempia. Aallot vyöryvät aikansa ja tyyntyvät vähitellen. Me saamme luottaa ja luovuttaa kaikki asiamme isän käsiin. Voimme turvata häneen, Jumalaan. Kaikki valtiaan taivaallisen isän kädet kantavat meistä jokaista. Me voimme luottaa häneen. Rukoillaan. Rakas taivaan isä, kiitos, että et edes oleta meidän pärjäävän yksin. Kiitos, että et etsi täydellisyyttä, vaan toivotat meidät tervetulleeksi juuri sellaisena kuin olemme, heikkoina ja tarvitsevina. Anna meille anteeksi pyrkimyksemme pärjätä omin voimin, ilman sinua. Auta meitä turvaamaan yksin sinuun. Ohjaa meitä, Herra. Täytä meidät ilollasi ja rauhallasi, poikasi Jeesuksen nimessä ja pyhässä veressä. Aamen. Päivän.